tutkittiin, että kuinka paljon tämä hemoglobiini vaikuttaa. 1 gramman nostaminen 150-160 paransi 2,5% aikaa. Tämä minulla on tämmöistä hemoglobiinin täsmäytystä, epohormonin käyttöä, kasvuhormonin käyttöä. Voi olla, että tätä kilpailua muistellaan parikymmentä vuotta ja pitempäänkin. Tässä tultiin tänne autotalliin, niin tässä rupesi jo niin kuin vähän miettimään, että mihinköhän tässä nyt on oikein joutunut. Poliiseja loi ympäriä. Miksi nämä hiihtäjät ottivat tämmöisiä riskejä? Yksi näistä huippuhiihtäjistä silloin kertoi, että katsos poika, jos 1 kultamitalin arvo on seuraavana vuonna mainos- ja sponsorituloina 1 000 000 markkaa, jopa 10 000 000. Ja kyllä sen eteen ottaa mitä riskejä tahansa. Suomen kansa rakastaa teitä tällä hetkellä. Niinpä taitaa tehdä. Mikä se voima on, mikä sinut saa tuonne ladulle kirmasemaan kuin nuori varsan näiden kaikkien vuosien jälkeen? Kyllä se on varmaan tämä rakkaus tähän hiihtohommaan. Pääministeri oli paikalla lippunen ja tuli kesken valtioneuvoston mulle tieto kännykkään, ketkä oli jäänyt kiinni. Ja tietysti mä sen siellä kerroin ja kaikki oli aivan järkyttyneitä. Eli sitten kun Kirvesniemien myllyllä olin, niin se oli oikein semmoinen, että ei voi olla totta. Ihmisen niin kuin lysähti, kun se oli tietysti, kun oli erityisesti sitten Kirvesniemi.